Joo, morjes vaan. Maha tässä on vähän kasvanut itselläkin. Ja ajattelin, että auttaa mä pyöräilin eilen parinkin apteekkiin. Siitä tuli semmoinen runsas 5 kilometriä, mutta ei sillä ollut mitään vaikutusta. Kaveri sitten mulle vihjasi, että 10 lenkki auttaa. Ja sai mut kyllä aika lailla ihmetyksiin. Mä sitten hankin tämän tämmöisen ja nyt mä vaan ihmettelen, että miten tää toimii. Ei, en mä käsitä. No, mä jään ihmettelemään. Morjes.